Tämä harjoitus auttaa sinua rentoutumaan. Harjoittele rentoutumista aina kun vain muistat. Aamuisin herättyäsi, työpaikallasi työtehtävien välissä, bussissa, ennen nukkumaanmenoa ja niin edelleen. Erityisesti kun ahmintakohtaus uhkaa, voit yrittää ottaa aikalisän rentoutumalla ja pysähtymällä tietoisesti pohtimaan, mitä todella tarvitset juuri nyt. Etsi itsellesi hyvä asento. Istu selkä suorassa tuolilla. Etsi katsellesi joku paikka, mihin voit keskittyä katsomaan. Voit myös sulkea silmäsi. Anna selkäsi mukautua mahdollisimman mukavaan asentoon. Anna jalkojesi olla suorana, jalkapohjat lattiassa ja käsien levätä sylissä tai polvien päällä. Kuvittele päätäsi kannattelemaan näkymätön lanka, joka on kiinni katossa. Jos huomaat ajatustesi vaeltavan, huomaa se ja tuo mielesi hellästi, mutta päättäväisesti tähän harjoitukseen. Aloita tarkkailemalla hengitystäsi. Sinun ei tarvitse hengittää mitenkään eri tavalla. Ole vain tietoinen siitä, miten hengität. Anna hengityksen virrata vapaasti. Älä yritä muuttaa sitä. Tarkkaile vain. Voit tarkkailla, miltä ilma tuntuu virratessaan sieraimista sisään ja ulos. Sisään ja ulos. Tarkkaile, onko hengityksesi syvää vai pinnallista. Tunnustele kehosi tuntemuksia. Miltä kehossasi tuntuu, kun hengität? Havainnoi mieleesi tulevia ajatuksia. Hyväksy ne sellaisinaan. Älä jää niihin sen enempää, vaan anna niiden mennä. Jos huomaat huomiosi karkailevan muihin asioihin, hae se päättäväisesti takaisin tähän hetkeen ja tähän harjoitukseen. Kun hengität, ajattele itsesi johonkin miellyttävään, rauhalliseen paikkaan. Voit ajatella olevasi höyhen, joka hiljalleen leijailee taivaalla. Korkealla taivaalla tuulee. Mutta mitä lähemmäs maanpintaa leijailet alaspäin, sitä rauhallisempaa, hiljaisempaa on. Kuvittele itsesi leijailevan ilmassa hiljalleen alaspäin, yhä lähemmäs maanpintaa. Anna itsesi leijailla hiljalleen. Kevyesti maanpinnalle asti. Kun saavutat maanpinnan, asetut siihen hetkeksi. Olosi on tyyni ja rauhallinen. Voit vain olla. Maanpinta kannattelee täysin sinua. Olosi on rento ja kevyt. Rento ja kevyt. Täältä pehmeältä, tyyneltä maanpinnalta sinulla on etäisyyttä yläilmojen tuulen puuskiin. Ole hetki aloillasi. Kuulostele, miltä sinusta tuntuu. Kun olosi on kevyt ja rentoutunut, voit ottaa muutaman pitkän, hitaan
ja syvän hengityksen. Ennen kuin vähitellen poistut tästä mielikuvasta.